No niin, meillä alkaa maailman ensiltä alkaa kohta ja tultiin tähän baarin puolelle ottamaan yhdet, kun vähän jännittää. Ja se on iso hetki, kun on tehnyt jonkun elokuvan valmiiksi tai sitten tavallaan se vauva syntyy ja sitten sä näytät sen maailmalle. Varsinkin täällä siinä on jotenkin suuria glamouröisiä hetkiä, kun tuossa nähtiin tuossa Daniel Radcliffea ja Jim Jarmusia ja tämmöisiä naapurin kundeja. Niin täällä ollaan samassa kategoriassa niiden kanssa. Jasper. Mitä? Kerros vähän fiiliksiä. Ihan hyvä fiilis. Katsotaan mitä tapahtuu. Miten kanadalainen yleisö suhtautuu. Siinä on jotain suurta, siinä on jotain kaunista, siinä on jotain siinä hetkessä kun yleisö näkee se ja yleisö toivottavasti koskettuu. Ja miten sitä varten elokuvan tekijä haluaa sen elokuvan tehdä. Jännittää paljon. It really is an enormous pleasure to be up here to introduce this film and this filmmaker, one of my favorite filmmakers, Domi Korovas.